kartta. Syöttöä, ettei onnistu. Ei,
Mikä tilanne on Tuomas? Ja,
jäädä tänne. Hyvä, oli pommi. Tuliko voitto? Edestä joo. Näin. Se on helppo laji, helppo laji. Missä, Tuomas, missä sun puhelin kuvas? Niin. Onks tossa sun puhelin? Niin, hyvin. Video. Se äkkiä se poistuu se video. Paljon päättä herää? 21.19. Mä oon tehnyt kaikkeni Hämeenlinnasta kotoa käsin. Mä oon tukenut sun biitsihallitoimintaa. Mä oon puhunut Hämeenlinnasta kaikille. No niin. Kyllä. Hirveästä tulos sieltä porukkaan. Onko? Joo. Mutta jos ei se näy, niin mä en voi enempää tehdä. No niin. Mä oon tehty, että sitten kuskin talvella nää palaamaan. Kyllähän tää tulla tänne välillä, mutta jos kadetti koulusta kerkiä. Niin, sä menet sinne. Okei. Pääsin nyt sinne. Oho, no niin, oli sulla. Pitkä koulu. 3 vuotta kandidaatin tutkintaa. Sitten on 5 vuotta töitä ja sitten selkeä 2 vuoden maisteri. Joo, kyllä. Siinä on ihan kiva se, että siellä niinku valmistuu ensin pakosti 3 vuodessa pääsee pakolla töihin. Joo. Varmasti niinku töitä. Ja sitten on käsketään sinne maisterille ja sekin on pakosti se 2 vuotta. Niin, niin. Joo. Ei, huono diin. Ei. Nyt sillä aikaa. Lisää leijaa. Jep. Murtuminen.